Sitten siellä on semmoinen, se on ravuri. Joo. Sitten on se, että jos se niinku lähtee, niin sehän tahdittaa sen, että se vihelletään ulos ihan saman tien. Niin, se alkaa mennä. Että se meloja tahdittaa ja levittää. Ja, joo. Silleenkään sitä ei voi niinku päästää vaan silleen. Okei. Se on sitä aina sen, että joo tuottanut. Oon, niin. Lauka vaihtaa osansa jotain meidän jälkeen. Niin, on kyllä silti se vaihtaa itseään, mutta ehkä mä opetan sille vielä sitten muutaman vuoden. Muuten se vastalaukset varmaan tulee vaikeiksi, jos mä rupean niin. Nyt opettaa sen niin kuin avuista. No, köpö vaihtaa kyllä periaatteessa niin kuin avuista toiseen suuntaan. Se vaihtaa puhtaasti, mutta toiseen suuntaan se vaihtaa niin kuin lävistäjällä. Toisen suuntaan se vaihtaa aina meristä. Mieluummin vastalaukset meristä lävistä. Se on niin kuitenkin tasapainoinen vastalaukset. Ainakin malttaa mennä rauhallisesti. Ja Sanna on tossa. Hyvä Lotta! Tulee vaan hevonen.